Moikka moi! Nyt muretaan näitä vihreisiin liittyviä myyttejä. Myytti numero 1. Vihreät haluaa kieltää kokonaan autoilun. Tästä ei ole missään nimessä ollut kyse koskaan. Tämä on näiden populistien vetämää omaa linjaustaan. Monessa tilanteessa auto on ihan välttämättömyys. Esim. Maaseudulla niin se on aika mahdotonta jopa tehdä niitä siirtymiä millään julkisilla välineillä, koska niitä ei kulje eikä niiden kulkemiseen ole järkeäkään välttämättä joka tunti. Eli just silloin auto on välttämättömyys ehdottomasti. Ja myös liikuntarajoitteisilla se voi olla ainoa järkevä käyttöväline tai ihmisillä, jotka käy tosi kaukana töissä eikä julkisilla kannata mennä sitten, koska se työmatka kestää saman mahdottoman pitkään. Mutta mikä sitten olisi tarkoitus, eli tämmöistä turhaa autoilua saataisiin vältettyä. Eli autoilu just silleen vaikka kilometrin päähän kauppaa pari kolme kertaakin viikossa tai useammin. Semmoista matkalta pystyy menee helposti myös kävellen tai pyöräillen. Et silloin pitää kaupunkien varmistaa se, että infra siihen toimii. Ja näiden lisäksi totta kai, kun lähdetään miettimään, niin joku keskusta-ajelu, niin se on yleensä semmoista, että autot seisoo pitkään, ruuhkas, tulee paljon päästöjä, niin ei siinäkään ole mitään järkeä. Autoilun kieltäminen, niin se on ehkä aika jyrkkä sana, mutta enemmän puhuisin siitä, että isoissa kaupungeissa niin ehdottomasti toimiva julkinen liikenne on semmoinen juttu, jolla voitaisiin kiertää sitä autoilun haittoja. Eli tarpeeksi usein ja tarpeeksi monta eri liikkumismuotoa. Tampereella esimerkiksi olisi hyvä ottaa käyttöön lähijunat, koska lähijunilla pystytään välttämään monia ruuhkia ja sen avulla pystyttäisiin lyhentämään monen työmatkaa. Eli paljon enemmän lähijunaseisakkeita koko Tampereen alueelle. Se on mahdollista, mutta siihen tarvitaan vaan tahtoa. Tässä oli nämä myytit tällä erää. Kommentoi ihmeessä alle, jos tulee jotain mieleen. Mä jatkan näistä myöhemmin.